Eli se meni silleen, että se, joka on lepakko, jahtaa kuuloaistilla niitä koita. The one who is the bat is hunting the moths. And the hearing sense is the one he can use. Eli kun eikät sano lepakko, te sanotte koi. Heti aina vastaan suoraan siis. Ihan suomeksi mennään, kun eikät puhu suomea. So we are using Finnish now. Me ollaan täällä Rinkulassa. Sanoinko mä sitten vaan lepakko? Sä sanot vaan lepakko ja noi sanoo vaan koi. Me ollaan aikaisemmin oltu täällä Ringissä se sellainen suojarinki. Mutta voidaanko me tällä kertaa ollakin niin, että me ollaan metsän puita. Ja me pysytään sen takia täällä paikalla. Me näin metsän puilla on jotenkin sillä kasvanut nämä oksat tälle näin metsän puilla. On kasvanut. We have trees in the forest that have branches touching to each other, but they stay. Koi. Koi. Lepakko. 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 Sorry. Lepakko. Koi. But you have to answer. Everybody has to answer. Täytyy vastata aina. Lepakko. Yes!